Kiehuvan kattilan keittiöstä terve. Siitä onkin jo vierähtänyt melkein 1,5 vuotta, kun on viimeksi tehty kokkivideoa. Ja ollut vähän kaikenlaisia työkiireitä, mutta tänään meillä on itse asiassa sen verran vielä takaisinpäin, että ollaan täällä Libanonissa ja niin kuin maisemasta näkyy, niin ei ole ihan se kotoista maisemaa, mutta anyway, niin kohta mennään tekemään Libanonin parasta pannukakkua. Ollaan tullut tänne keittiölle ja aloitetaan pannarin teko ja homma lähtee siitä käyntiin, että 3 kananmunaa ensimmäisenä särjetään tänne kulhoon. 1, 2 ja 3 kananmunaa, noin. Sitten pyykkäästään vähän käsiä tuohon paitahan ja... Mitä sitä touhua? No sitä pannaria. Pannaria. Onko meillekin? No tottahan nyt teille löytyy pannaria. No niin, me mennään tuonne Venäjään. No menkää Venäjään, kyllä huudaan sitten. Laitetaan desin verran sokeria. Noin. Sen jälkeen sitten laitetaan baking powderia. Leivijauhetta, noin. Ja sitten laitamme täältä lusikallisen vaniljasokeria. Noin. Ja sekoitetaan hyvin tämä sokeri ja kananmuna tällä viisiin. Suola meidän unohtuu, niin sitä pitää laittaa sitten vielä pieni teelusikallinen. Noin. Ja taas sekoitetaan kananmunat hyvin ja sokerijossa keskellä. Selvä. Sen jälkeen lisätään sitten maitoa sinne ja mä suosin itse tällaista punaista maitoa. Tässä on nyt libanonilaisten lehmien tuottamaa punaista maitoa, mutta tämä on ihan hyvää tämäkin, vaikka UHT-maitoa on. Mutta maitoa niin 8 desiä. Siinä on 5. Noin, ja sitten 3 perään, eli tekee yhteensä 8 desiä. Taas vähän sekoitetaan taikinaa. Sen jälkeen 4 desilitraa jauhoa. Ne voi laittaa tänne yhtä kyytiä. 1, 2, 3 ja 4 desiä. Näin. Tämä jauho on ihan normaalia tavallista vehnäjauhoa, siinä ei mitään erikoisjauhoja, kun pannarista on kysymys. Sen jälkeen kaadetaan viimeisenä elementtinä tänne rasvaa ja mä oon sulattanut tänne 100 grammaa voita. Tämä se pannarin tekee, tämä voi niin kuin monessa muussakin ruoassa voi olla suuri merkitys. Ja taas hyvin vispataan tämä taikina niin, että se rasva tai tämä voi sekoittua tänne hyvin ja kaikki kokkarit menee rikkiin. Niin saa hyvä ja tasainen taikina. Noin, siinä olisi taikina ja nyt mä jätän tämän taikinan noin puoleksi tuntia vetäytymään ja vähän niin kuin paksuutumaan, sen jälkeen laitetaan uuniin. Niin jatketaan puolen tunnin kuluttua. Pannarin paistovaihe ja mä oon tähän uunipellille sulattanut nokareen voita ja levittänyt se hyvin niin, että se on tasaisesti siellä, ettei pannari pala sitten reunoihin kiinni. Niin pelli on niin kuin valmisteltu. Mä en yleensä käytä tässä pannarin teossa voipaperia. Sitä voi käyttää jos haluaa, mutta mä oon todennut, että saa paremmin kuin pistää suoraan pellille taikina. Sitten taikina on täällä nyt puolisen tuntia niin vetäytynyt ja tähän tällainen loppuvispaus ja sekoitus. Noin se alkaa olla pellille kaatoa vaille valmis ja ei kun pellille. Noin. Sitten uunin lukku auki ja pelli uuniin. Varovasti tehdään reunalta yli ja kannattaa laittaa tuonne uunin keskitasolle. Se on paras paikka. Ja mulla on täällä kiertolivatoiminto päällä, se sopii pannarinpaistoon hyvin. Ja siellä noin 30-40 minuuttia niin, että se pinta on riittävän ruskea, mutta pitää kumminkin seurata, ettei se pääse palamaan pohjaan. Se on ollut siellä uunissa 35 minuuttia ja saanut pintaan mukavan ruskean värin, niin voidaan ottaa tämä Libanonin paras pannukakku täältä uunista ja
tältä se näyttää, kun se on riittävän kypsää. Niin se saa jähtyä ja vetäytyä tässä hetken aikaa kelemun alla, ettei kannata ruveta hätäilemään syömisen kanssa. Tulee paremmin vaan, kun se vähän vetäytyy. Mutta tässä oli tällä kertaa tämä kiehuvan kattilan keittiö täältä Lähi-idän tulihelvetistä Libanonista ja tapaamme seuraavan kerran sitten, rakkaat katsojat, jonkun muun ruokailulajin merkeissä. Siihen asti näkemisiin.